Remo täällä ja Matkamestaruus osa 4 on tämä video, jossa jatketaan ysidivarin loppuun. Tässä vaiheessa siis mä oon pistänyt ulos ton uuden teambuildin, millä jatketaan sitten tästä eteenpäin, mutta tässä videossa on vielä tämä sama vanha kökkötiimi, mikä oli osissa 1 ja 2 ja 3, paitsi siinä on trogcheck nyt kolmosketjun vasemmassa laidassa. Muuten aika sama, ja tässä videossa on sen verran pelejä kuin tähän sitten mahtuu siltä osin, että ysidivarista olisi pois päästävä. Ja katsotaan, millä meiningillä sieltä päästään pois. Tää video on jälkikommentaarilla, mutta tää saattaa hyvinkin olla ainakin tosi pitkään aikaan viimeinen semmonen vastaava. Koska palaute tosin oli semmoista, että kannattaa mieluummin vetää live-kommentaarilla. Ja toki kyllä sekin on pakko myöntää, se on mulle vielä helpompi editoida myös se siten, että vetää se live-kommentaarina. Ja mitäs muuta? No on tässä sekin positiivinen juttu sentään, että mä otin kaukalaavut pois. Eli tää on eka matkamestaruussarjan osa, jossa ei niitä kaukalaapuja nyt sitten näy tuolla enää. Tosin voitte kyllä varmaan olettaa, että mitä hirveyksiä tästä kyllä tulee, koska siis mä oon aika riippuvainen siitä, olin tässä, että saas nähdä. Tästä näin pistetään tää jälkikommentaari päälle. Ysidivarin vikat matsit. Ja tästä näin. Ekaan peliin tuli vastaan semmonen kuin Lundberg 88, mahdollisesti ruotsalainen, hyvin todennäköisesti, mutta sillä oli Backes. Vieraissa, ekaan peliin, sit löytyy 26, olisiko ollut, en tiedä mikä se oli, mutta kiekko pomppii sille heti toisella peliminuutilla, ja se pistää pelin yhteen nollaan. Oikein lyhennekin aiko. Se syötti sen niinku maalille, se kimpos maalivahdilla sitten sen 29 lapaan siitä. Läpi ajoista ei tee herra siitä niin, ja toiseen päähän mennään. Toi taas olla yksi mun parhaat paikkoja, tossa se oli jopa ylivoimalla tuo. Mä koitan pujotella sieltä, mutta mä nyt en oo kauhean kova diikkailija, mun pitäisi vähän opetella sitäkin hommaa. Tosin tässä kyllä ihan tuurilla sedini pääs tulee sieltä. En tee maali kuitenkaan. Ekaara päättyi siihen statseessa. Mulla oli jopa pientä viemistä. Oho, kummallista. Mä hyppään tässä toisen erän puoliväliin läpiajoon, josta rysty vei vielä pelitasoihin. Ja oiskohan tää ollut Pearsoni muistaakseni kyjää. Mutta erän lopussa se pistää sitten itsensä johtoon. Minuutti jäljellä aika lyhyet klipit toisesta erästä lämäriviivasta meni sisään. Se vähän kääntyi sille toisessa erässä. Taas hyppään jo aika lailla pitkälle kolmanteen erään, kun Pearson tekee jo toisen maalinsa ja toinen rystyveivi. Yllättävää. Tää jätkä oli, kun mä muistan tässä, se oli kyllä aika hyvä, vikalle minuutille tullaan ja nyt, niin mä en sitä vastaan oikein saanut mitään muita paikkoja melkeinpä kuin ehkäpä just noita rystyveivejä avopaikoista. Otan tästä vikalta minuutilta vähän pitkää klippiä, kun peli on tasan. Tässä on ratkaisut lähettyvillä. Pearson kolmannen kerran, ei ihan kolmatta kertaa vielä päässyt tulee sieltä. Ja puoli minuuttia jäljellä. Ja mä otan jäähyn siitä. No kiva. Enää 20 sekuntia. Toi oli sen paikka siitä, kun kiekko oikein pomppii siellä maalikulmalla, mutta sen syöttö ei mene perille. Ja kyllä mä tästä selviin lopulta loppuun asti, vaikka mä otan vielä lisää jäähyä. Niin no, ne ei kyllä tuu jatkoa ajalla auttaa asiaa, mutta sentään tää päättyi 2-2, sai sen pisteen sieltä. Ja näin, se kääntyi se peli sille sitten loppua kohti. Ja tässä kun pitäisi 5-3 sitten jatkoajalla selvitä. No, siinähän käy sitten niin, että eka peli ilman kaukalaapuja, jätkä heittää toisen lämärin pelissä ja voitto sille siitä. Ja näin. 2-0-2. Kaksi tappioa ysidivarissa tässä vaiheessa. Hyvin menee. Oon mä kyllä hyvä. Mä oikein voin, tässä kun hyppää heti tuosta seuraavaan peliin, niin voin vähän hypätä tässä jälkikommentaarissa eteenpäin. Vähän tarinoida siltä asiaa, että mä oikein katsoin tuossa yksi päivä niin kuin näitä 2 vuotta vanhoja videoita, mitä mä olin tehnyt. Mä olin siinä vaiheessa niin kuin tasan 2 vuotta sitten about jo melkein kakkosdivarissa tässä sarjassa. Ja mä voin vaan katsoa sitä, että miten ihmeessä mä olin niin hyvä vielä siihen aikaan. Ajat ovat muuttuneet. Nyt oli hieno. Otetaan taas vielä uusinta. Oi. Ai että. Okei, nyt otetaan sitten peliin takaisin vikalla minuutilla ekasta erästä. Ja sitten se päättyykin jo pikkuhiljaa. Höpäti melkein koko ekan erän. Toi oli kyllä anteeksi antamaton moka. Siis oikeesti. Mä oikein suuresin siihen, kun se oli niin amatöörimäistä, että mä vaan tuun sieltä, koitan tulla sen päälle, kun 5 sekuntia erää jälleen. Totta kai sit tulee maali. Oi mikä lämäri harhautus taas. Kaikki menee maihin siitä ja sitten mä meen johtoon sen myötä. Ai. Ikinla vielä vikassa pelissäkin iskee niitä maaleja.
kiekko pomppi mulle läpi ja mutta en pystynyt tätä tekemään. Tää oli ihan skilliä ja se pääsi tulee sieltä ihan kiitettävällä vauhdilla ja nyt tulee sitten PM myös toiseenkin päähän, joten enpä siitä lähde nyt sitten miettimään, sillä oli joku hakelin siellä. Peli puolivälissä melkein pientä harautusta siitä tolppaan pääsin. Miten tosta ei tullut jäähyä, kuten te huomasitte? Ja se oli sen toisen erän loppu. Laukauksia taas reilusti. Mä oon alkanut vetelee vähän enemmän. Taas vähän anteeksi antamatonta puolustuspeliä, se pääskee jollain kesselillä läpi sieltä. Niin vois kyllä sanoa siitä, että jos olisi oikeasti legitit leaderboardit, oi, viivalan timer, ne toimii tässä pelissä, mutta jos olisi niinku legitit leaderboardit ja sieltä katsoi sitä laukaisuprosenttia niinku vielä PS3:lla, niin mä en oikein tiedä. Toi oli muuten sedini suoraan vaihdosta. No suoraan vaihdosta näytti yllättävänkin nopealta. Mitä sillä oli, 84 vai 85 nopeus sentään. Tää mun jätkä taas oikeesti ihan hyvin niinku sinällänsä jo näillä jätkillä pääs läpiajoihin. Joiden nopeus oli 85 tällä tiimillä. Et voisitte vaan olettaa, että mitä sillä uudella tiimillä, missä kaikki hyökkäät on aika nopeita. Et jos miettii, niin mulla oli toi Grabner tässä tiimissä, mikä oli käytännössä ainoa nopea pelaaja. Niin sehän pääsi läpi käytännössä jokaisessa vaihdossa, mitä se pelasi mulla. Niin mites sitten, kun tulee PM tästäkin myös sitten, niin kun tulee toi uusi jengi, siellä on Nykvist, Gaborik, Pötker, Johnson, Vatanen. Että siltä pohjalta tästä pelistä tuli sitten 5-3 voitto. Oho. Eli se nousi 8 pisteeseen, eli yksi pinna tarvii sitten vikasta pelistä siihen, että nousis divariin 8. Henrikssonin ykköstähti, no kyllä. Ja se ei vaan näköjään vetänyt mistään kuin varmoista paikoista, ja näin se sitten meni. Mä meinaan sillä laukaisuprosentilla, että se ei ole enää sitä 3-4, mitä se oli PS3:lla vielä. NHL Rage Angel. No, nää nyt on enemmän tai vähemmän johdattelevia nämä PSN:t, eiväthän ne kaikki nyt sentään rakekuittaile. Ai ai, kyllä herra jyräs mun Lindholmin siitä ja ansaitusti boksiin. 1,5 minuuttia pelattu ja tästä kun YV lähtee käyntiin, niin paraamme 1-0 sieltä, niin kylläpä lähti lennokkaasti Dalen kuti. No, tää oli sen eka hyökkäys. Huhhuh. Ja jatkuu vielä. Tää paljastui yllättävän skilliksi äijäksi. Vaikkakin mä sain sen ekan maalin siitä, niin ehkä se jopa lannisti sen peliä pikkasen tässä, niin sain paremmat mahdollisuudet, mutta kiekon menetyksestä sitten peli nopeasti tasoihin. Voitaisiin miettiä, että miten tää nyt oikein selvittäisi tässä, kun taas tulee kiekon menetys siitä ja peli on jo 2-1. Vaan 7 sekuntia erää jäljelle. Helppoja virheitä siitä huolimatta, että se käytännössä vei tota peliä vaan lievällä hyökkäysolevalla, mutta kuitenkin. Toiseen erään. Jo eka. Sitten niin kuin toiseen erään loppupuolelle, koska mä nyt näköjään poistin aimo osan siitä tässä pois. Et sitten näköjään tapahtunut juuri mitään, kun sitten mä heittelen tällä määrätä tässä. Ja toinenkin erä päättyy kiekon kierrätyksiin. Yksi veto vielä. Noin, sitä varmaan 2 koissia lisää. Ja statseissa se jatkuu tasasena. Ysidivarissa kyllä on kovaa porukkaa, tai sit mä oon vaan niin huono todellakin. Ei mene sisään. Mutta se on vähän silleen hölmöä, että kun mä editoin tätä pätkää, just käytännössä vähän sen jälkeen, kun mä olin kattonut joku ihme maali, mutta vähän sen jälkeen, kun mä olin kattonut NHL 15 matkamestaruussarjaa, ja sitten vertaa sitä tähän, niin niiden virheiden määrä, mikä mulla on pelissä, niin onhan se kyllä aika huimaa. Taas tommonen lörtsy viivalta, mutta ylivoimalle mä pääsen kun 4 minuuttia jäljellä ja peli on tasan. Mä otan siitä aikalisän, joten nyt lähetään. Ei ihan vähän ohi tosta vielä. Se taklaa mut tästä. Mut kyllä nyt hoidetaan tää ratkaisu. Pyöritään ja Grabner. Vika maali. Kyllä näin on. Grabner vikassa pelissä heittää mulla kulkaas voittomaali. Tässä minuutti on peliä enää jäljellä. Ysidivarista luonnollisesti pääsee pois. Huomaan sen jo aika lailla varmaan jo videon pituudestakin. Tässä kohtaa aletaan lopettelee episodia. Mä höpötin ne kaikki oleelliset asiat siihen videon alkuun. Kun se vielä pääsi tommoseen yhteen hyvää paikkaa, mutta heitti sitten veronsa ohitse. Tossakin se olisi voinut syöttää vielä, mutta ei ihan. Selostaakin oikein sanoi, että what a skill level, mutta ei sillä tuloksessa oikein
se paina, kun jää vaan 2 maalia Laariin herralle. Ikat sekunnit. Tää se päättyy. Että näin. Tästä sitten lähdetään uudella tiimillä myöhemmin. Ja myöskin jälkikommentaarioiden osalta näkemiin tältä erää kylää hyvin pitkäksi aikaa. En sitten tiedä, jos vaikka kakkosdivarissa ehkä jos näyttää käyvän jo peli niin kovaksi, ettei sieltä oikein pääseeksi nousemaan, niin sit pitää ehkä keskittyä niin kovaa, että vois se tää jälkikommentaarilla tässä, kun mä pyöritän vielä tätä Grabnerin pujotusta tässä. Ei se kyllä varmaan yhtään olettanut, että mä heittäisin tommoset veivit siitä. No, eipä siinä. Herran voittolukemista se vaan oli pois. Näkemiin tältä erää ja MMOsa vitosessa sitten uudella tiimillä. Sitä ennen sitten voidaan katsella jostain muitakin videoita jopa oikein tulis, kun matka mestaruussarjan videoita. Hoo, jos mä vaikka jotain semmoistakin yltyisin tekemään tässä. Tuotanto on ollut vähän mitä oli tässä viime aikoina. Ja sitten tosin palautetta myös siltä osin, että 4000 tilaajaa lähestyy, tai no en tiedä onko se tässä vaiheessa mennyt jo yli sen, mutta spesiaali on tulossa. Mitä backopeningin mulla ei ole varaa tehdä, mutta mä nyt kaivelin jotain, no en ehkä nyt niin omaperäistä, mutta mun mielestä semmonen kyseinen spesiaali on paikallaan. Ja sit vielä yksi juttu tosta franchise modista, jonka siis toivottavasti pystyn ja pyrin aloittamaan ja saas nähdä mihin se sitten vie, niin mä nyt oon sen äänestyksen pistänyt poikki, elikkä se on päättynyt ja voittajaksi selviytyi Edmonton Oilers. 15% äänisaalilla siinä vaiheessa, kun mä nauhoitan tätä jälkikommentaariota. Sillä lähdetään koittaa. Voin lähiaikoina, kun toi banneri siitä tulee valmiiksi, niin voin julkaista sen Twitterissä etukäteen. Voitte olettaa, että kuka siinä mahtaa ollakaan. Oiskohan semmonen kuin herra Puljujärvi saattaapa mahdollisesti olla, mutta enempää mä nyt en kuitenkaan sekoile tässä kommentaariossa, jotenka loppas.